Pelastajakoulutus Helsingissä on 30% teoriaa ja 70% käytännön harjoittelua. Valtteri, mikä sai sinut hakeutumaan opiskelijaksi Helsingin Pelastuskouluun? No, pelastusala on aina kiinnostanut ja sitten halusin sellaisen työhön, missä voi auttaa muita ihmisiä. Turvallisuusviestintä ja onnettomuuksien ehkäisy ovat tämän päivän palomiehen taitoja. Antti, Suomessa voi palomiehen ammattiin opiskella 2 eri oppilaitoksessa. Miksi sinä hait Helsingin Pelastuskouluun? No, Helsingissä voi suorittaa 3 vuodessa 2 tutkintoa. Ensinnäkin pelastajatutkinnon ja sitten ensihoitoon suuntautuneen lähijohtajatutkinnon. Ja sitten mä oon asunut Etelä-Suomessa koko ikäni, niin tää oli ihan luonnollinen valinta. Pelastaja tuo onnettomuuspaikalle myös hoidollisen avun. Suvi, sinulla on nyt takanasi kokonainen lukukausi alan opintoja. Mikä on ollut parasta opinnoissa ja mikä on ollut haastavinta? Parasta on ollut työelämälähtöisyys ja osaavat kouluttajat. Haastavinta ehkä opetuksen laaja-alaisuus. Palomies tekee paljon muutakin kuin sammuttaa tulipaloja. Runsaalla harjoittelulla luodaan vahva pohja työturvallisuudelle vaikeissakin paikoissa. Benjamin, mitä haluaisit sanoa kaikille niille, jotka nyt harkitsevat pyrkimistä Helsingin Pelastuskouluun seuraavalle pelastajakurssille? No ei muuta kuin kiireesti paperita sisään heti kun haku alkaa ja nähdään ensi syksyn Pelastuskouluun.